Mukavaa maanantaita ja uutta viikkoa kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Viikonloppu meni erittäin mukavasti. Pimpelipompelitkin olivat erittäin mukavalla tuulella. Ja näin mikkäästi. Mutta lähdetäänpäs maistelemaan erästä aika tuttua makkaraa. Katsokaapas mikä ihanuus se siellä lepäilee. Ja siihen on kaikki osat tallessa. Muonantain testipenkissä on Savuhovin tuska. En muista nyt ihan tarkalleen, että oliko se sillä aikana, minkä mä testasin, niin juurikin tämmönen jalapeno ja tsetter, vai oliko se pelkkä niin kuin Savuhovin tuska. Mutta muistelisin, että joku tämmönen tuskasysteemi se oli. Ja yhden lämmittelin kyrsän. Kyrsäkkeen sieltä. Rasvaa 25,4. Okei. Alright. No, ei kun makustelemaan. Kyllähän tää melko rasvaa tirisevältä vaikuttaa. Voinpas tuo kännykkä pois tuosta. Tämä on niinku tuttua meininkiä. Tässä on monet sadat. Puhutaan ehkä tuhansistakin testeistä tehty tässä pöydällä. Ei nää mitään mahdottoman kyllä tulisia nämä makkaran palaset ole. Mut äärimmäisen hyvää. Todella hyvää. Nyt täytyy sanoa, että on niinku makkarassa maku kohillaan. On hyvää, vaikka tästä kyllä niinku näkee, että täältä rasva tirisee. No, ei todellakaan tule hyvin usein. Nykyään. Tällaisia syötyä. Tämän vuoden puolella ne grillimakkara en ole kyllä hyvin montaa kertaa syönyt. Ja jos otankin makkaraa, niin se on sitten kanaa sellaisia. Niitä on nykyään kanaa nakkeja, on kanaa, ihan onko niitä kanaa grillimakkaroitakin, ja varsinkin niitä kanaa nakkeja, niin niitäkin taitaa olla semmosia niin kuin kanaa juustonakkeja ja kaikkea tämmöistä, että niissä on kyllä sitten rasvasysteemit niin paljon pienemmät. Niin kuin näkyy. Kyllä tässä niinku rasvaa riittää. No, sinnehän se meni. Maku on kyllä, täytyy sanoa, että erittäin hyvä. Jalapenomainen vivahdus sieltä puskee. Cheddarkin. Mutta eihän nämä nyt mitään semmosia ultimaattisen tymäköitä lerssejä ole. No voiko näitä nyt edes lersseiksi kutsua? Ei. Aha. Kyllähän nämä on tämmösiä
pötkylöitä. Jos laitetaan kaksi peräkkäin, niin sitten voidaan ruveta puhumaan semmoisesta minilerssistä. No niin. Mut hei. Savuhovin tuska, jalapeno ja cheddar grillimakkaralle ja makkaroille. Se on 6/5. Todella, todella, todella hyvää. On, mutta on myöskin todella rasvaista. Jees. Ja todellakin pelit on menneet ihan törkeän, ultimaattisen mahtavasti. Karka on maksellut. Tupla pinkit pärähti tuossa muutama päivä takaperin ja siis se on tämmöinen viimeinen kuukausi suurin piirtein, kolme viikkoa, kuukausi, around that. Niin ihan käsittämätöntä. Karka makselee. Karka varma karka, näin se menee. Sehän rimmailee. Näihin kuin tunnelmiin mukavaa maanantaita kaikille ja suuria voittoja, mahtavia gargoja, upeita kotiutuksia. Brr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 r